Tervetuloa Alphalandiin. Mä kerron teille tarinan. Tää tarina on tosi ja se tapahtui noin viikko sitten. Eli mä olin töissä palolaitoksella ja mä olin ambulanssivuorossa. Ja tän ambulanssivuoron aikana tapahtui semmonen incidentti, missä me jouduttiin painimaan puukolla varustautuneen potilaan kanssa. Tämä tilanne saatiin nopeasti hallintaan, eikä mitään vakavaa kerennyt sattumaan. Selvittiin täysin henkilövahingoilta. Vahinkoja ei saanut potilas eikä saanut meidän henkilökuntakaan saanut minkäännäköisiä vahinkoja. Nämä tilanteet on valitettavasti ensihoidossa arkipäivää, eli näitä sattuu erittäin usein. Ja mä oon sitä mieltä, että koulutuksessa kautta ensihoitotyössä niin näitä ei huomioida tarpeeksi. Näistä on ruvettu puhumaan enemmän, niitä on ruvettu raportoimaan enemmän. Laki on kenties muuttumassa hyvään suuntaan tai sitten laki on muuttumassa huonoon suuntaan. Me ei vielä tiedetä oikein, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. 2 viikkoa ennen tätä tapahtumaa, niin mä kutsuin yhden asiantuntijan nimeltä Jussi Jokinen puhumaan asiasta. Jussi on paloesimiehenä Valkeakoskella. Hän on pitkään toiminut ensihoidossa ennen paloesimiehen uraansa. Ja sen lisäksi niin hän on koko elinikänsä harrastanut kamppailulajeja. Hän on myöskin kehittänyt ensihoitoon ja hoitoalalle suunnatun Defend the White-systeemin, minkä tarkoituksena on nimenomaan tuoda tietoisuutta, miten toimia väkivaltatilanteissa ensihoito- ja hoitohenkilökunnalle. Defend the White on ainutlaatuinen koko maailmassa. Tämän hetkisen tiedon mukaan niin vastaavaa systeemiä ei löydy mistään muualta päin maailmaa, joten toivon todellakin, että tätä kehitetään enemmän ja se tuo sitten hedelmää sekä sen lajin kehittäjille että sitten hoitohenkilökunnalle, jotta ne oppii toimimaan paremmin tällaisissa uhka- ja väkivaltatilanteessa. Mutta pidemmittä puheitta antaa Jussin itse selittää, että mistä on kyse. Tässä seuraa Jussi Jokinen, hyvät naiset ja herrat. Alphalandissa ollaan, hyvät naiset ja herrat. Tervetuloa taas jälleen kerran. Tänään mulla on vieraana mun sukelluskurssin apukouluttaja Jussi Jokinen. Tervetuloa, Jussi. Kiitos, kiitos. Mitä äijä, sulla on, laitetaan backup-ääni vielä tuossa päälle, sulla on ääni painoksissa. Joo. Mitä muuta? Ei muuta, joo. Kesä meni ja töissä ollaan ja hommat pyörii niin kuin normaalisti. Hyvin menee. No joo. Ihan. No joo, kun ei valita. Niin, niin. Et sä et ole koskaan ollut semmoinen... Mitenköhän sanoisi, räiskyvä persoona kehumaan, miten hyvin asiat menee. Sulla on ehkä enemmän sellaista hillittyä suomalaista. Joo, se voi olla jo. Hei, sä kysyt just äsken, että mistä me nyt jutellaan. Niin, mä en tiedä, unohdanko mä sulle sanoa, että mistä me jutellaan, mutta mua kiinnostaa kovasti jutella niin ensihoitajiin kohtuvasta väkivallasta. Ensinnäkin, niin kun, mä oon miettinyt tätä jo pitkään, että mä haluan sut vieraaksi, koska sä oot ollut mukana kehittelemässä Defend the White-systeemiä, joka on siis ensihoitajille ja hoitohenkilökunnalle niin suunnattu tämmönen itsepuolustuskonsepti, jos mä nyt kuvailin tän oikein. Sä oot pitkän linjan kamppailija, sen lisäksi sä oot palomies ja myöskin... Niin kuin me kaikki muutkin, niin
saanut kärsiä välillä ambulanssissa öitä ja näin, niin sinäkin oot nähnyt paljon siellä asioita. Joo, kyllä. Ja tiedät hyvin tämän ongelman, että meihin kohdistuu sekä lievää väkivaltaa, vähän rankempaa väkivaltaa ja väkivallan uhkaa. Joo, pitää paikkansa. Ja ongelmahan tässä on se, että meillä ei ole minkäännäköistä viranomaissuojaa, eli silloin kun me vaihdetaan valkoisiin niin, tai punaisiin, mitkä ne nyt värit onkaan sitten missäkin ambulanssissa, niin meillä ei ole olemassa samaa suojaa kuin se, että me ollaan palomiehinä. Joo, eikö se ole erikoista? Se on todella erikoista, käsittämätöntä. Ja tietenkin käsittämätöntä, että se ei ole niin kuin muuttunut aiemmin. Niin. Eikä se vieläkään ole muuttunut. Siis se on, ei ihan kohtaan muuttumassa. Ei todellakaan, siihen menee vuosia vielä. Mutta siis joka tapauksessa yksi syystä, että miksi mä ajotin tämän keskustelun tähän ja nyt, on se, että 2 viikkoa sitten mun kollegat sai turpaansa täällä Helsingissä, niin ainakin mun työuran aikana mä en kuullut, että kukaan ensihoitaja olisi kokenut samanlaista niin kuin väkivaltaa, kuten he sai kokea tuossa vähän aikaa sitten. Ja sä oot siis asiantuntija tällä alalla, sä oot lähtenyt kehittelemään Defend the Whitea, niin lähdetään siitä. Mistä se Defend the White-idea tuli? 2009 valmistuin alipäällystökurssilta pelastusopistosta ja opinnäytetyö piti tehdä. Ja Vanenperin Kimi, teidän entisiä miehiä lentokentällä töissä, teki oman opinnäytetyönsä, valmistui 5.5 mua ennen ja teki, oliko se toiminta, pelastuksen ensihoidon uhka- ja väkivaltatilanteessa. Ja Kimi totesi siinä omassansa, että se aihe on niin laaja, että niin kuin tuollainen yksi yksittäinen AP-kurssin opinnäytettyä ei riitä niin kuin ollenkaan kattaa sitä. Ja se niin kuin, oli semmoinen vähän toive tai ehdotus, että jatkaisi, laajentaisi siitä. Ja näin tapahtui, että mä jatkoin tavallaan siitä, mihinkä Kimi lopetti, tai samaa aihetta, mutta enemmän. Ja nämä taas sitten perustuu molemmat. Höki Juha, joka oli silloin opettajana opistolla, teki 07 työturva 07 tutkimuksen, joka on kuitenkin edelleenkin niin ainoa niin ihan oikea tutkimus asiasta, joka nyt on jo 11 vuotta vanha tutkimus. Eli se oli niin se, tavallaan se pohja siihen, että missä, kuinka paljon ja mitenkä. Ja sitten Kimi teki siitä oman opinnäytetyön ja sitten minä jatkoin siitä ja sitten mä oon vaan päivittänyt sitä. Joo, yksi ongelma varmasti on sekin, että tätä ennen ja vieläkään ei ole itse asiassa hirveän tehokasta raportointijärjestelmää tuossa asiassa. Että, en muista nyt lukuja oikein, mutta olisikohan meillä Helsingin kaupungin pelastuslaitoksella viime vuonna ollut 11 raportoitua uhkatilannetta. Niin, ja paljonko niitä oikeasti on? Nimenomaan. 111, niin, ei riitä. Vähintään. Ja mitä mä koen itse, että on ongelma, on se, että koska se raportointijärjestelmä on hieman ongelmallinen, se joudut ensinnäkin, tyypillisestihän nämä tapahtuu yöllä tai illalla. Ja sen yön aikana sä et välttämättä ehdi suoraan mennä koneelle, koska se pitää tehdä asemalla. Se raportti siitä. Ja sitten jos se siirtyy seuraavaan työvuoroon, niin se tavallaan niin kuin jää tekemättä. Plus, että välillähän nämä, tai usein nämä tilanteet on vähän semmoisia hiuksen hienoja, niin kuin, että oliko tämä nyt väkivaltaa vai ei, ja mitä tässä tapahtui, niin varmasti on ongelmaa niin kuin tollakin puolella, ja sitä ei ole otettu vakavissaan sen takia, koska jengi ei puhu niistä. No siinä on parikin juttua. Esimerkiksi meillä Pirkanmaalla se raporttipohja, niin se on Tampereen kaupungin pohja. Ja se käsittelee kaikkea, siis ketä kaikkia kaupungilla on töissä.
Kaikki niin. Linja-autokuskista lastentarhanopettaja. Mm. Sä kompastut, liukastut, se on niin kuin se niitä on se siinä ei todellakaan ole ajateltu ensihoidon työntekijöitä millään muoto. Esimerkiksi väkivalta siellä ei ole niin kuin edes mikään niin kuin vaihtoehto. Niin. Valita sellaista, että joku vamma on aiheutunut väkivallasta. Niin. Ja sitten toinen, mitä sanoit, niin on just toi, että viittiikö tehdä, että mikä on, niin vanhan liiton palomiehet 20 vuotta sitten, 30 vuotta sitten, niin kuin sanoit, niin mikä on väkivalta, mikä niin. koetaan väkivaltana. Että tarviko, no kukaan ei kuollut, no ei tehdä mitään, kun ei kukaan kuollut. Mutta sitten taas miettii, että mitä työturvallisuuslaki määrää. Määrää. On se, että jos sulla tapahtuu tämmöisiä juttuja, sun pitää, se tieto pitää viedä työnantajalle. Et siinä mielessä täysin mustavalkoinen. Että sun ei tarvitse äänestää siellä ambulanssissa, että tehdäänkö me tästä. Ei. Joo, kyllä mä ymmärrän sen, että niin kun me varmasti kaikki tiedetään, että mikä on väkivaltaa. Mutta mä kerron sulle yhden tämmöisen esimerkin, joka tapahtuu ehkä puolisen vuotta sitten. Mä olin ambulanssissa yöllä. Me mentiin hakemaan välipalaa mäkkäristä. Ja tota noin, niin sitten siellä oli yksi kaveri, joka oli sammunut sinne mäkkäriin. Ja me katsottiin kaverin kanssa, että no, että kai meidän pitää herätellä se, että ei me nyt ihan ohikaan pystytä kävelemään tässä, kun ambulanssikuteissa seistään. Ja ketään vartija ei ollut siinä. Mentiin herättelemään siihen, niin tämä kaveri sai hirveät kilarit. Ja mä jouduin painaa sen maahan. Se oli onneksi semmoisessa niin kuin paikassa, että mä sain melko helposti painettua sen maahan. Se uhkaili mua sanallisesti ja lähti niin kuin vääntää vastaan, mutta sen verran humalassa ja heikko se taisi olla, että ei se niin kuin saanut sit niin kuin mitään kumminkaan tehtyä. Mutta tämä on niin kuin viimeisin semmoinen, minkä mä muistan, tämmöinen tilanne, josta mä en ole raportoinut vieläkään. Mun pitäisi tehdä sen, mä tiedän, mutta sitten se aina vaan jää jostain syystä. Mä en saata ehkä muista sitä. Mä oon sanonut, mä pidän näitä koulutuksia meillä Pirkanmaan laitoksella, niin se pitäisi se raportointi olla tyyliin niin, että sä teet sen tabletilla autossa heti jäljen jälkeen. Näin mäkin olen. Nix-nax box lähet. Se pitäisi olla sen tasoinen. Se pitäisi olla siinä Merlot Medissä valmiina. Joo. Ettei se sen takia jää tekemättä, ettei ehdi tai se on liian vaikeaa tai että sun pitää hakea jostain. Niin. Jotain polkua pitkin ja muuta. Se pitäisi tehdä niin yksinkertaiseksi. Ja sitten niin kuin Höökin Juha totesi silloin 07. tutkimuksen niin kuin yhteenvedossa, että ehkä se kaikista tärkein juttu, meillä pitäisi olla valtakunnallinen raportointi. Se, että te teette täällä omia, me tehdään tuo omia. Toi on itse asiassa, mä en ole ajatellutkaan. Niin, tätä, koska se, ajattelepa, jos kaikki tekisi kaikista ja ne kerättäisiin koko valtakunnassa yhteen. Mieti paljon niitä kyllä. Olisi. Mieti sitä, niin kuin sitä informaatiota, mikä me saataisiin sieltä. Ja sen jälkeen me ei puhuttaisi niin kuin mitään musta tuntuu juttua, vaan se on niin kuin ihan oikeasti faktaa. Kyllä, kyllä. Koska, kuinka, missä ja mitä tapahtuu. Ja sitä tapahtuu jopa niin paljon, että sitä niin kuin, vähän niin kuin portsarina sä turrut siihen, että kun sä saat niin useasti kuulla sitä, että mä tapan sut, niin sä alat niin kuin jo vastaamaan siihen, että joo, huomenna sitten. Tai miten sä nyt vastaatkaan siihen. Niin silloin kun sä ensimmäistä kertaa kuulet jotain tuommoista, että joku uhkaa vetää sua turpaa tai että se tappaa sut tai tekee sulle jotain, niin silloin sä ehkä otat sen vielä, niin kuin, sä vähän pelästyt siitä asiasta. Mutta sitten kun sä kuulet sen niin kuin sadatta kertaa, niin se ei enää hetkauta sua ja varmasti se niin kuin kynnys, se vaan niin kuin normalisoituu. Niin, mä ajattelin, pitäisikö sen normalisoitua? Ei missään nimessä. Niin. No, nyt kun tästä asiasta kumminkin 3 opinnäytetyötä on tehty, tai ehkä tässä vaiheessa jo. Yksi tutkimus ja 2 opinnäytetöitä opistoon. Yksi tutkimus ja 2 opinnäytetyötä tehty. Sitten on terveydenhuolto-oppilaitoksissa on tehty lukuisia paljon. Mä luin tuossa keväällä viimeisimmän yhden, mutta siis niin pelastusopistolla on nämä, mitä mä tiedän. Että... Niin tämä on kumminkin johtanut siihen Defend the Whitein kehittämiseen, niin kerro meille lyhyesti, että mikä Defend the White on. No Defendo, siis lajina tiedät, oot puhunut täällä aiemminkin, niin siinä on eri Defendo Blue, Green, jotka on niin kuin voimankäyttöammattilaisille,
ja sitten sotilaille, niin White on sitten tavallaan linja, suuntaus ensihoidon, terveydenhuollon ihmisille. Hmm. Niin se oikeastaan eroaa näistä muista siinä, että mä oon miettinyt, koska tämä ongelma, mistä me puhutaan, niin kamppailulajit ei ole siihen ratkaisu. Kamppailulajit ja itsepuolustuslajit ei ratkaise ensihoidon ja pelastajien väkivallan uhkaa. Hmm. Mutta sitä pitää olla niin kuin hiukan. Sen verran pitää olla tietotaitoa, että just niin kuin, että jos tulee se pakkotilanne, että sun tarvii pidellä jotain paikallaan. Mm. Tai vielä enemmän, että sun pitää päästä pois karkuun. Tai niin, suojella itseäsi. Niin, että sä saat niin kuin turpaas. Niin siihen pitää jonkun verran, pitäisi olla mun mielestä, olla niin kuin fyysisiä tekniikoita. Ja mä oon tässä nyt pohtinut ja viilannut ja miettinyt, että kuinka paljon se on. Paljonko on tarpeeksi, kuinka paljon on liikaa. Mä olen ehkä sitä mieltä, että semmoinen viisi asiaa, viisi tekniikkaa, temppua, voisi olla niin kuin kappalemääräisesti hyvä, riittävä. Tai sellainen, että sen sä voit niin kuin työpaikkakoulutuksessa. Ja mitkä ne sä voit opettaa. No, siinä on just suojautumista, että kuinka sä niin kuin vältät, että sä saat nyrkistä päähän. Mm. Kuinka sä pääset pois. Ihan sitten näiden temppujen fyysisten tekniikoiden lisäksi, niin sitten tietysti taktiikkaa, että kuinka sä sijoittaudut. Niin, tästä... Minne sä ajat auton, mitä sä teet autossa, potilas rupeaa kesken ajon nouseen ylös kantotuolista tai baareilta. Mitä sä teet? Auto menee 130. Hyppäätkö pois vai mitä teet? Ja sitten paljon sitä taktiikkaa, ihan niin kuin alkaen radion käytöstä, valaisimen käytöstä, tämän tyyppisiä asioita. Et näistä eri niin Defendon muista linjoista poiketen, niin tässä on niin kaikista vähiten sitä ihan niin kuin fyysistä tekniikkaa, koska tiedät, tosiasia on se, että ei ihmiset ole valmiita harjoittelemaan niin paljon, että ne osaisi hallita. Ei olekaan, koska se harjoittelun määrä pitää olla niin suurta, että siihen, sun pitää jo harrastaa sitä. Kyllä. Se pitää olla päivittäistä harrastamista, jotta sun tekniset taidot on sillä tasolla, että sä pystyt jotain siinä tekemään. Sen lisäksi, niin sun pitää hallita omaa mieltä sen verran, että et sä mene lukkoon siinä tilanteessa, kun se tulee. Eli sitä ajatellen, niin mun oma mielipide on se, että kaikkien pitäisi käydä kerran vapaaottelukehässä ja harjoitella sitä varten puoli vuotta tai vuoden niin kuin jokaisen, joka toimii tällä alalla, mutta mä ymmärrän sen, että se ei ole mahdollista. Se auttaisi paljon. Se auttaisi paljon, joo. Koska silloin ihmiset... Varmasti niiden tekniset taidot on sillä tasolla, että ne osaa toimia tilanteessa, jotta eivät ainakaan saa hirveän pahasti turpaa. Niin, kyllä. Mutta seuraatko Tony Bloweria? Onko tiedän, niin? En seuraa, tiedän. No, hänellä on tämmöinen sanonta, että ei pidä sekoittaa, do not confuse technical for tactical. Mm. Eli puhutaan siitä, että helposti ihmiset lähtee sekoittamaan näitä kahta asiaa, teknistä toteuttamista ja taktista niin kuin varautumista. Ja mun mielestä tämä niin kuin, pitäisi panostaa huomattavasti enemmän siihen taktiseen ennaltaehkäisyyn, jotta näitä ei sattuisi. Juuri näin. Mä, kun mä pidän koulutusta ja muuta, niin mä tavallaan kuvaan sitä niin kuin Defender-kolmiolla muutenkin, niin ajatellaan, että se on niin kuin pyramiidi. Ja se pyramiidi on aivan huippu, se kärki. Mm. Se on ne fyysiset tekniikat. Mutta sen alla on valtavan paljon kaikkea muuta. Mm. Puhumalla rauhoittelua, eleitä, ilmeitä, sijoittumista, kaikkea mahdollista. Ja niin kuin mä aina sanon, että fakta on se, että jos sä olet nuori tai vanha, huonossa kunnossa, niin sua talta vastaan ja kun ruvetaan tappelemaan. Mm. Se vaatii, se fyysinen tekeminen vaatii fyysisiä ominaisuuksia, mutta niin kuin tässäkin olette puhunut moneen kertaan, henkisiä ominaisuuksia. Kyllä. Ja sen takia se ei voi kasautua, niin kuin luoteta siihen, että mä teen fyysisen tempun. Mm. Koska jos ei susta ole tekemään niitä, niin susta ei ole tekemään niitä. Joo, koska jokainenhan ei ole... Jokainen ei edes pysty niin kuin lyömään toista niin, tai potkaisemaan. Mutta ne, niin kuin ne taktiikat, mitä on siellä alla, niin se on ihan sama, että oletko sä 20 vai 50 Just näin.
painaksä 50 kiloa vai 150 kiloa. Mm. Kaikki pystyy miettimään niitä ja tekemään, ja se painopiste pitää olla siellä. Kyllä. Niissä asioissa. Mä oon täysin samaa mieltä siitä asiasta. Mä tos ehkä vuosi sitten niin pidin tämmöisen itsepuolustuspäivän tuolla meidän salilla, ja mä sanoin siellä kerroin heille, että siinä vaiheessa, jos te joudutte puolustamaan itseänne fyysisesti, niin siinä vaiheessa on jo mennyt niin monta asiaa väärin, että todennäköisyys sille, että saatte turpaanne siinä tilanteessa, on suuri. Kyllä. Ja mitä mä tarkoitin sillä on se, että jos ihmiset oppii ennakoimaan tilanteita ja ylipäätänsä niin kuin havainnoimaan ympäristöönsä, niin mä sanoisin, että me ollaan 80% jo turvassa. Joo, vähintään, kyllä. Sitten jos sä opit vielä jollain tavalla niin kuin deeskaloimaan tilanteita tai jotain verbaalijudoa, millä jotta sä et ainakaan provosoi sitä tilannetta enempää, sit sä oot jo 90% turvassa. Kyllä, ja se on jo. 100% turvaa me ei ikinä ei, voida saada. Ei, sitä ei ole. Kyllä. Koska jos se menee fyysiseksi, niin ensinnäkin niin todennäköisyys sille, että se tulee jostain niin yllättävästä kulmasta tai puskan takaa tai ihan miten vaan se hyökkäys, niin valitettavasti niin todennäköisyys on se, että ne jää siinä vaiheessa alta. Kyllä, juuri näin. Ellei ne sitten niin kuin osaa hallita sitä mieltään ja näin. Juuri näin, ja tämä onkin se tavallaan se mun missio on tässä, että niin kuin tiedät, jotka on vähänkään pidempään ollut, että sä oot ollut jännätilanteissa jo. Kyllä. Sä oot meinannut saada turpaan tai sä oot voinut saada turpaan, niin Siberia opettaa, niin kuin sanotaan. Kyllä. Mutta niin kuin mä oon sitä ihmettä, että minkä takia pitääkö kaikkien niin kuin lyödä pää siihen samaan seinään. Niin. Pitääkö jokaisen niin kuin kantapään kautta oppia? Kyllä. Ja siinä mä sysään sitä vastuuta, että se pitäisi laittaa tuonne oppilaitoksiin. Et ne oppilaat, ennen kuin ne tulee ensimmäistä päivää töihin, niin ne olisi peloteltu sillä oikein kunnolla. Kyllä. Turvallisessa, kontrolloidussa olosuhteessa säikäytetty siihen, että hei, tämmöinenkin juttu on mahdollista. Mutta näin se ei ole. Eli niin kauan kuin meillä ei oppilaitokset, edes niin kuin pelastusopisto tai PECO tai terveydenhuollon oppilaitokset, ne ei ota tätä asiaa, niin tämä on niin kuin päättymätön tarina. Että joka puolen vuoden välein valmistuu uusia ihmisiä, jollekin tämä asialle suurimmalle osalle on ihan tuntematon. Joo, ja se tulee täysin yllätyksenä siinä vaiheessa, kun ne menee sinne työpaikalle, että tämäkin kuuluu tähän asiaan. Että joko ne ei ole kuullut siitä edes ollenkaan, että väkivalta kuuluu, tai sitten ne on jollain tavalla kuullut siitä, että tämmöisiäkin asioita sattuu, mutta... Mä kuulin keväällä tuossa oli ensihoitoalan liiton opintopäivät Vantaalla, ja oltiin siellä Kantolan Petterin kanssa pitämässä 4 tunnin teoriaa, niin siellä tuli yksi opiskelija juttelee ja kertoo, että sen niin kuin koulukaverit, niin asenne oli se, että ei semmoista tapahdu. Mm. Ja jos tapahtuu, niin poliisi hoitaa. Joo. Niin tiedätkö, että jos sulla on niin kuin opiskelijana toi asenne, niin se on aika iso harppaus sit, kun sä oot eka kertaa. Mitä hän opiskeli? Siis ensihoitoa. Ensihoitoa. Ensihoitoa, joo. Joo, ja mun mielestä niin kuin... Mä en tiedä, mitä opettajat opettaa niin kuin ensihoitoalalla AMK:ssa, koska mä en ole sitä itse käynyt, mutta varmasti se tulee jo sieltä se asenne niin kuin näihin asioihin. Totta kai. Tämä kuuluu poliiseille, tämä kuuluu meille. Ja toinen vielä, sullakin tässä on ollut paljon portsareita ja poliiseja ja muuta haastateltavalla, niin mieti siinä vaiheessa, kun itse nuorena mietit, että mitä hän rupeisi tekemään, niin mä väitän, että ne meistä, jotka suuntautuu pelastukseen ja ensihoitoon, versus poliisiksi tai sotilaaksi, niin se empatiakyky on varmasti vähän isompi. Kyllä. Ja se halu sellaiseen, halu uskoa, että me tehdään hyvää ja me autetaan kaikkia. Mm. Ja sitten just se, sitten taas se kyky uskoa sitä, että joku ei halua sulle hyvää ja että sun voi jonain päivänä tarvitse tehdä jotain sille, ettei sun käy tai sun parin käy huonosti, niin se ei ainakaan niin kuin helpota sitä asiaa yhtään. Ei se sokaisee sitä ehkä vähän niin kuin se, että sä...
sä uskot niin kuin hyvään, mutta jos et sä ole koskaan kohdannut pahaa, ei. Niin sä elät. Mun mielestä niin kuin, siinä on myöskin se ongelma osittain, että me eletään nykyään niin turvallisessa yhteiskunnassa, että kun sä lähdet tästä kotiovesta ulos, niin ei sun tarvitse pelätä mitään. Mm. Koska sulla on opetettu jo pienestä pitäen, että jos jotain pahaa sattuu, niin soita poliiseille. Joo, näin. Mutta se, mitä ihmiset harvoin ajattelee, on se, että okei, okay, että tässäkin no, kaupunkialueella, niin varmasti, jos nyt on oikein paha tilanne, niin 5-10 minuuttia, niin saadaan poliisi paikalle. Niin, todennäköisesti. Helsingissä. Niin. Mutta periferiasta tai täältä vähän poispäin, tilanne ei ole niin hyvä. Siellä saattaa mennä puoli tuntia, jopa enemmänkin saattaa mennä, että saadaan poliisi paikalle. Ja jos me ajatellaan se paras mahdollinen tilanne, 5-10 minuuttia, että saadaan poliisi paikalle, eli joku tulee auttaa sinua, niin kuinka paljon semmoinen ihminen pystyy jo tekemään pahaa 5-10 minuuttia niin siinä ajassa? Se ehtii tekemään sen ihan mitä se haluaa. Se ehtii hakata sua niin kauan, että se saatana väsyy. Ja sen jälkeen se ottaa vielä pienen tupakkatauon ja hakata sua lisää. Kyllä. Juuri näin. Ja tämä on just, mä pidän koulutukseen niin esimerkiksi just tämä liikkuu ambulanssi hoitotilassa, koska mä kyselin ihmisiltä, että mitä sä koet, mikä on suurin semmoinen ongelma ja uhka, mitä sä koet, niin yhtenä sieltä nousi tosi monelta, oli se, että ambulanssihoitotilassa joku alkaa riehumaan. Mm. Ja jos se auto vielä liikkuu, niin siihen se, että jos sä painat hätäkutsua, kauanko menee, no niin kuin sanoit, jos olisi vaikka se 5 minuuttia, että poliisipartio ehtii paikalle, niin semmoinen, mikä mun mielestä pitäisi niin kuin järjestää ihan jokaiselle, olisi semmoinen, järjestetään semmoinen pieni painisessio ambulanssissa. Kyllä. Sä olet paareilla tai kantotuolissa, yrität lähteä ylös, aika alkaa nyt, pidelkää arttua 5 minuuttia. Kyllä. 5 minuutin päästään poliisit pihassa. Kyllä. Sen aika sun tarvii pärät. Ihan niin kuin me opetetaan ihmisiä, valistetaan, että sulla syttyy tulipalo tai joku menee elottomaksi, niin X minuuttia sun pitää pärjätä nimenomaan yksin. Sitten me tullaan ja autetaan. Mutta tässä on meille ihan sama juttu. Ei poliisi tehdä joka paikkaan. Ei. Niin kuin se, ne ei ratkaisekaan myöskään tätä niin. ongelmaa. Et luotetaan vaan, että poliisit tulee ja hoitaa. Mä oon täysin samaa mieltä ja se pitää niin kuin se... Mun mielestä, tai ainakin mikä mulla on tapana, ja tämä varmaan johtuu niin kuin mun taustasta, että mä oon nähnyt väkivaltaa ja ovella seissyt ja siis ollut tilanteissa, missä on väkivaltaa, niin se on opettanut mulle sen, että aina jos mä vähänkään, niin kuin, jos mun vaistot vähänkään sanoo mulle, että tämä tilanne voi olla viedä väkivaltaan, niin mulla on vähintään tai viimeistään siinä vaiheessa mä teen jonkinnäköisen backup planin päässäni, aivan. Että okei, että jos toi lähtee nousee tosta noin ylös, niin mitä mä teen? Tai miten mä pakenen? Mutta mä väitän, että tää mun niinku taktinen ajattelumaailma ei ole 80% ensihoitajista ei ajattele noin. Ne ajattelee sitä, että miten mä laitan tuolle tipan tai miten mä saan sen hengissä sinne sairaalaan. Joo, näin. Siis toi onkin se nimenomaan, että jos me saatais toi, että ihmiset niin kuin ajattelisi sitä, että oikeasti, mitä mä teen, jos tämä muuttuu sellaiseksi. Että se olisi takaraivossa, että tämä voi kääntyä hetkenä minä hyvänsä väkivaltaan tämä juttu. Ja mitä mä teen? Tämä on toisaalta, ajattelepa niin kuin meidän pelastajat ja ensihoitajat. Se on toisaalta hyvin erikoista. Me mennään johonkin todella pahaan tilanteeseen. Ja ne ihmisillä pysyy pää kasassa koko ajan. Vaikka se olisi ihmisen kappaleita, pitkiä poikia. Kukaan ei panikoi, kaikki toimii rauhallisesti, ammattimaisesti. Oletko ikinä ollut tilanteessa, että sulla on esimerkiksi joku vartija tai poliisi tai portsari, joku niin kuin turvallisuuden ammattilainen, joka on ekana ensiapu paikalla. Mm. Se menee sekaisin. Kyllä. Sitten tulee ambulanssi ja paloauto. Ja se paloauto, on myöskin hoitoalalla olevia. Mä oon lukuisia kertoja mennyt semmoiseen paikkaan, missä on sairaanhoitaja paikalla. Ja tullessani paikalle, niin se näyttää siltä, että ei vittu nyt kukaan ei johda mitään. Niin, se on ihan täys sirkus. Täys kaaos. Kyllä. Eli
niin kuin pisteet siitä meidän alan ihmisille. Mm. Mieti joku niin kuin pahin mahdollinen, pahin keikka, missä olet ollut. Kaikki on ihan rauhallisia. Kyllä. Kaikki toimii ammattimaisesti. Mm. Mutta sitten tulee se ongelma. Sä menet sillä odotus, koska se on sun työ. Sä tiedät, että niitä keikkoja tulee. Sitähän varten sä olet siellä. Ja se aiheuttaa ongelma. Mutta sitten kun sä menet sillä odotuksella, että siellä on niin kuin hoidettavaa, ja se kääntyykin siihen, että saa tuhri. Niin. Nyt tapahtuu se ihan sama ilmiö. Nyt se kasetti menee sekaisin, kun sä et ollut varautunut siihen. Eli se on toisaalta, niin kuin, että ihmiset on psyykkisesti tosi vahvoja, kestää hirveän määrän painetta. Mm. Mutta sitten kun se tulee siihen, niin kun se kääntyy se kolikko toisinpäin. Koska jokaisella niin meillä saattaa on olemassa mennä. Se triggeri, missä vaiheessa se joo. menee yli. Ja, niin, eli tota, että ollaan niin kuin henkisesti voidaan sietää tosi pahoja paikkoja, ja se ei ole mikään ongelma. Mutta jos ei olla varauduttu siihen, että mua ja mun paria kohtaa saattaa tulla väkivaltaa, niin sitten se koko juttu voi romahtaa siihen. Mm. Se on vähän niin kuin, että kaikilla on hyvä Mike Tysonin sanonta, että everybody has a plan until they get hit in the face. Niin jos et saa koskaan kokenut sitä lyöntiä naamaan, niin todennäköisyydet silleen, että sä meet paniikkiin siinä vaiheessa, kun se tulee yllättäen, niin on todella suuret. Hyvin todennäköistä. Mm. Äärimmäisen harvinaista, että joku niin kuin kokematon kyllä. selviytyy sitä ensimmäisestä nimenomaan. Menestyksestä. Niin. Ja okei, mä ei välttämättä tarvii viedä sitä niin kuin skenaarioharjoitteluun niin pitkälle, mutta kumminkin jokaisen pitäisi tiedostaa ja tunnistaa se myöskin niin kuin fyysisesti, että okei, tältä se saattaa tuntua. Joo. Koska siinä tulee pakokauhu. Kyllä. Tai ajatellaan vielä, että vielä niin kuin astetta loivempi olisi se, että mitä jos edes niin kuin sä katsoisit, näkisit näin video, että miltä se väkivalta ihan oikeasti näyttää. Koska sekin on semmoinen, että niin kuin suurin osa ei ole nähnyt väkivaltaa muuta kuin elokuvissa. Ja sitten kun sä näet ja miten sitä oikeasti, se näyttää, niin siinä voi niin kuin ruveta rajoittimeen lyömään aika lujaa. Kyllä. Ja mun mielestä se olisi tavallaan reilua, että tota, se on epämiellyttävää, mutta väkivalta on. Eikä tässä hommassa niin muutenkaan, niin sä näet muutenkin paljon kaikkea epämiellyttävää. Kyllä. Niin se olisi niin kuin mun mielestä reilua, että siellä jo niin kuin opiskeluaikana tuotaisi julki se, että tämmöinen juttu on yksi, mikä voi liittyä tähän. Kyllä. Ja jos se on sun mielestä liikaa, ok. Sitten voi miettiä, että... Sitten sun kannattaa jo miettiä niin. siinä vaiheessa, että onko mä edes oikealla niin. alalla. Ja siis tossahan on... netissä on niin kuin valmiina videoita siitä, esimerkiksi vankilassa tapahtuvaa väkivaltatilanteita, poliisille tapahtuvia ja siis ylipäätänsä ihan siviileillekin, niin sä näet sen, että miten nopeasti se karkaa käsistä se asia. Kyllä. Ja siinä vaiheessa, kun se karkaa käsistä, niin miten hirveältä se näyttää. Ja mä veikkaan, että jokaisella on sen verran empatiaa, niin kuin just äsken puhuttiin tällä meillä, että meidän alalla on sen verran empatiaa, että sä pystyt kuvittelemaan itse siihen tilanteeseen, että miltä se tuntuu, kun sä oikeasti makaat siinä maassa ja toinen potkii sua. Kyllä. Niin ehkä se jo herättäisi niin kuin jonkinnäköisiä kyllä. haluja opetella asioita. Niin, ja niin kuin se, että jos mä oon vetänyt meidän laitoksella noita koulutuksia, päivän pätkiä, niin niissä on viety sinne vähän epämukavuusalueelle. Ihan just sen takia, että sä et ole sitten eka kertaa siellä. Että tulee jonkin näköinen siitä, että tämmöistä se on. Ja tuossa me pidettiin meidän salilla... Ja millä tavalla sä viet epämukavuusalueelle? No pikkusen laittaa nyrkkeilyhanskaa käteen ja taikka ihan pistareilla muksitaan. Sä teet kilven, suojaat ittees ja sitten kolautellaan siihen sun kilpeen. Kaikki on niin oikeasti, kukaan ei ole kokemus, oikeasti niin. vaarassa, mutta sä koet sen. Mm. Ja tässä niin kuin taas vuosien saatossa oppii hyvin, niin kuin tiedät, että toisaalta 30 vuotta treenannut juttuja, niin mä aika kaukana siitä, niin kuin, joka ei ole harjoitellut yhtään kyllä. sen henkisestä maisemasta. Mm. Niin tässä tuli hyvin, pidettiin meidän salilla tota tämmöinen iltapäivän treeniaiheesta ja tehtiin just tämmöinen harjoite. Niin siinä yksi hoitoalan ihminen, kun piti alkaa niin kuin pari ja hanskoilla, pistareilla, vähän kolhimaan, niin se oli, että eihän pysty. Mm. Se ei pystynyt harjoitustilanteessa pehmeällä pistarilla koppaan kaveria, jolla oli niin kuin suojaus valmiiksi päällä. Se oli niin kuin, ei pystynyt. Joo, ja jos sun pitäisi miettiä sitä, että sun pitäisi jollain tavalla puolustaa ittees. Niin. Mutta se oli niin kuin hyvä opetus mulle siitä, että okei,
joku ei oikeasti, se kyllä. ajatus väkivallasta on kyllä. niin kaukainen, mutta sitten taas toisaalta tällaiselle henkilölle, se on aika hyvä tie, niin kuin se, että haluatko sä oppia sen ennen kuin jotain tapahtuu, mm. vai haluatko sä oppia sen vasta sitten, kun sä olet siinä tilanteessa. Kyllä. Se olisi mun mielestä aika tärkeää, että sä tietäisit sen, että okei, minusta ei ole suorittaa väkivaltaa, siispä teen kaikkeni, että mä joudun siihen tilanteeseen. Joo, ja siis mä näen myöskin sen, että niin kuin tänä päivänä väkivalta on niin demonisoitu tai niin kielletty meidän yhteiskunnassa, että ihmiset tavallaan niin kuin jo sulkee sen mahdollisuuden pois päästään. Se eli ahdistaa, pelottaa. Se ahdistaa ja pelottaa, ja ne haluaa olla miettimättä sitä. Ja mä ymmärrän sen täysin. Kyllä. Mutta esimerkiksi niin kuin, tuossa vähän aikaa sitten mä luin kirjan, sanoisin nyt vittu mikä se nimi, When Violence is the Answer, niin siinä oli hyvin sanottu, että esipuheessa jo puhuttiin siitä, että me eletään ensimmäistä kertaa ihmishistoriassa semmoista aikakautta, milloin ei ole itsestään selvää ihmiselle, että väkivallan uhka on koko ajan olemassa ja sun pitää varautua siihen. Ensimmäistä kertaa, kuinka pitkä vittu ihmishistoria on? Mm. Ensimmäistä kertaa, niin me liikutaan tuolla kaupungilla, eikä me olla varauduttu siihen. Mieti, jos sä menet ensimmäistä kertaa viidakkoon. Kyllä sun vittu joka aisti on siellä. Katot koko ajan, että vittu, missä se käärme on? Onko se tuolla? Sulla ihan jokainen aisti valppaana siihen. Kyllä. Että sä haet niitä vaaroja. Ja aika varmaa on, että sitä käärmettä ei silloin näe. Ei se yllättäen pääse. Ei todellakaan. No, juuri näin. Ja toi ajattelu pitäisi olla, kun sä lähdet ulos kotolta. Joo. Eli sun pitäisi koko ajan olla ne aistit valppaana ja sä et ole puhelimella tai sä et ole mitä vaan, vaan sun pitää olla ne aistit. Kyllä. Eli varmaan värikoodeista kyllä, olet kuullut, valkoinen, keltainen, oranssi, punainen, musta, niin juuri näin. Että tämä sanon kanssa, että kun sä lähdet ylipäätään kotoa, mutta saatika, kun sä menet töihin ja laitat niin kuin työvaatteet päälle, niin sä et saisi olla siellä valkoisessa meidän tilassa. Ei missään nimessä. Tämäkin on jännä. Aattelepa, eikö ole näin, kun sä menet ja sun työkaverit, sä menet töihin, sä laitat työvaatteet päälle. Mm. Niin seuraavan vuorokauden sä olet siellä niin kuin keltaisella, hyvin tummalla keltaisella, joo. koska sä tiedät, että se kello soi. Varsinkin jos sä oot ambulanssissa, se on niin kuin sata varmaa, että se tehtävä tulee. Kyllä. Sitten kun sä kuuntelet, että tuleeko aarneen vai selsiusta vai mitään näin, sitten kun se työvuoro loppuu, sä pistät oven taakse, sit sä pistät ikään kuin sen työroolin pois päältä. Mm. Mutta eli me ollaan taas niin kuin töissä, me ollaan sen hälytyksen keikan suhteen, me ollaan siellä niin kuin valppaana ja tiedostetaan se, että kohta voi sattua ihan mitä tahansa. Niin kuin ihan mitä tahansa voi tapahtua koska tahansa. Mutta jos et saattele sitä, että sitä väkivaltaakin voi tapahtua, niin sit sä oot täysin niin kuin valkoisella sen suhteen ja se tulee yllätyksenä. Ja jos sut yllätetään, niin mikä sun kyky toimia on. Kyllä. Joo, ja siis mä oon sen verran niin kuin ollut kiinnostunut aina kamppailusta ja lukenut ja katsonut videoita, että se on mulla jo ehkä tapana se, että kun mä esimerkiksi seison metropysäkillä, niin mä helposti hakeudun sinne selkäseinää vasten ja mä katselen ympärille, että sä et olekaan normaalia. Niin, musta on jotain vikaa. Mä vähän niin kuin Terminaattori screenaan ihmisiä, että onko toi uhka. Ja mä en missään nimessä väitä, että näin kuuluu tehdä, mutta ainakin mä tiedostan sen, kuuluu tehdä, että mä oon turvassa, koska mä oon varautunut siihen uhkaan. Se on niin kuin Jeff Thompson sanoo hyvin kirjassaan, että 95% ihmisistä viettää 95% ajastaan valkoisessa mielentilassa. Kyllä. Ne ei tarkkaile yhtään mitään. Ei yhtään. Jos sä, niin kuin sä sanoit aiemmin, että jos sä tarkkailisit ihan vaan, että sä tarkkailet ympäristöä, niin sä blokkaat valtaosan kaikesta potentiaalisesta uhasta pois. Kyllä. Et kaikkea, mutta suurimman osan ihan heittämällä. Millä tavalla sä näet, että niin kun, millä tavalla sun mielestä, niin kun, eli teillä varmasti sun ansiosta niin on varauduttu tähän enemmän. Mutta millä tavalla sä näet, että niin kun,
laitosten pitäisi varautua niin kuin tohon hommaan? Onko se sen koulun kautta vai onko se sitä mieltä, että niiden pitäisi ikään kuin kouluttaa omat kouluttajat laitoksen sisällä? Sekä että. Se pitäisi, se koulu, oppilaitosten pitäisi tehdä se perustyö. Tavallaan niin kuin ihan alkeet puhua siellä. Ja vähän luoda semmoinen ajaa, semmoista keikkaa, että joskus tulee sekin vaihtoehto. Sulla on joku kumipuukko jossain. Ja sen tarvitse olla sen kummosempaa. Taikka joku starttaripistooli jossain ja vähän sillä ampua ilmaa. Joku tämmöinen hyvin maltillinen, mutta silloin se jäi siellä koulussa jo semmoinen, että tämmöinenkin juttu oli kerran. Tämä on mahdollista. Ja sitten työelämässä, niin sitten pitäisi mennä vähän syvemmälle. Ja se, mitä niin kuin nyt, mitä meillä Pirkanmaalla on tehty, niin mä oon pitänyt niin kuin tavallaan vapaaehtoisuuspohjalta koulutuksia. Ei ne ole mitään ohjeita. Ne, ketä on kiinnostunut, on tullut ja ne on ottanut. Pidätkö sä työvuorossa silloin? Joo, työvuoroin. Mutta se, mitä pitäisi olla, että kun me ollaan virkasuhteessa, niin kuin hyvin tiedät, ja me ollaan velvollisia noudattamaan työnantajan määräyksiä, ihan niin kuin jo työturvallisuuslakikin määrittelee, niin työnantajan pitäisi tehdä ohjeistus. Kyllä. Tämä on siis sellainen aihe, että tätä ei voi niin kuin ohjeistaa. Ja tätä ei voi hakea kaupasta ratkaisua tähän asiaan. Sä et voi ostaa tätä. Niin on hirveän vaikea tehdä sellaista ohjetta, että kun sä noudatat tätä, niin koskaan ei käy mitään. Se ei ole mahdollista. Mutta sellaisia niin kuin tiettyjä asioita, millai auto ajetaan tuohon talon eteen, millai sinne mennään kämppään sisään, virven käyttöön, suojaliivien käyttöön. Tämmöisiä tiettyjä asioita voidaan ohjeistaa. Kyllä. Ja sitten kun ne olisi ohjeistettu, niin sitten ei tarvitse taas äänestää eikä miettiä, vaan niin sitten mentä sillä lailla, kun työnantaja on velvoittanut. Se ongelma on siinä, että kun tämä on niin semmoinen hankala juttu, semmoinen monitahoinen ja muuta, niin kukaan ei oikein tiedä, että millä tämä ratkaistaan. Niin. Kaikki tietää, niin kuin meidän päälliköt ja jotain pitäisi tehdä. Niin, jotain tarvitsisi tehdä ja sitten mietitään, että olisikohan se viranomaisyhteistyö ja olisikohan se sitä ja ostetaan liivit ja tollaset ja tällaiset ja pitäisikö olla sumuttimet vai eikö pitäisi olla. Mutta ei se ole niin yksinkertainen juttu, että ostetaan joku tai jotain. Et se on asennehommaa hyvin pitkälti. Ja yksi mitä on nyt kanssa, olikohan se just ensihoitoalan liitto vai ei, mun mielestä se on ensihoitoalan liitto, kun ajaa sitä, että pitäisi saada tämä suoja, samanlainen suoja, immuniteetti. Et jos niin kun, jos sä hyökkäät ensihoitajan pelastajan kimppuun, niin sitten tulee kovempaa. Se on sama, niin kun sä hyökkäsit niin. Oletko ajatellut sitä? Mä oon tuossa puhunut. Meillä oli tuosta annoin, oli sinne Pirkanmaalla taka-ajo. Paljon iso keikka. Me oltiin sitten siellä niin viimeisenä, kun se loppui sitten se taka-ajo. Ja siellä oli nämä gangsterit, niin ajo pitkin Pirkanmaata poliisia pakoon. Ja ne yritti ajaa taka-ajokin niin kuin päiten. Joo, mä taidan, että mä oon kuullut tuosta. Niin, tiedätkö, mikä oli, mikä tulee tuomiossa ajat? Poliisi on tuo laittamassa piikkimattoa tai muuta, ja sä niin kuin pyrit ajaan päiten, niin tiedätkö, mikä se on rikosnimike? Murhan yritys. Ajattelepa, kun sä olisit ollut siellä ambulanssimiehenä, ja se olisi sanonut sun päältä, niin se olisi ollut jotain. Se on liikenteen vaarantaminen tai joku tämmöinen. Taikka mä oon miettinyt, että jos olisi semmoinen keikka, että oltaisiin ensin vasteella, siellä olisi, niin kuin sinisissä palomiehiä, ja sitten olisi ensihoitajia ja konstaapeli. Ja siellä joku pätevä ihminen rupeisi huitoon nyrkeillä, niin siellä tulisi kolmet erilaiset tuomiot, takarikosnimikkeet. Ensihoitajan lyöminen menisi ihan vaan pahoinpitelynä. Palomiehen lyöminen saattaisi mennä virkamiehen vastustamisena, mutta se poliisin lyöminen menisi niin kuin ihan varmasti. Kyllä. Joo, mutta sitten, että joo, mutta ohjataanko me resursseja oikein, jos me vaan keskitytään siihen, että me saadaan virkamies suojasta. Ei tietenkään, mutta se olisi yksi asia. Joo. Se olisi yksi, tiedätkö, että niin kun, nythän mä väitän. Mä tarkoitin tällä sitä, että sen taakse ei kannata niin kun nojautua. Ei, no, se siinä. Odotetaan, että 10 vuoden päästä meillä on virkamies suoja, koska ennen kuin se on tiedossa, niin kun, että oikeasti, että sä saat vitusti linnaa siitä, jos sä teet jotain ensihoitajalle, niin siihen menee 25 vuotta ennen kuin se on niin laajassa tiedossa, että se vaikuttaisi siihen väkivallalla uhkaajaan. Joo, kyllä. Mutta se olisi niin tavallaan se viesti, kyllä, mikä pitäisi. Niin mä haluaisin nähdä, että tiiäks, se olisi lööpeissä, että löi ensihoitajaa, sai X määrän vankilaa. Ehdottomasti.
niin se oli se, että siinä ei päde hullut ja humalaiset ja muut, niin eihän, mutta ainakin osa saattaisi ehkä hiukan miettiä. Koska eihän kaikki meidän uhka- ja väkivaltatilanteet, ei ne ole, kaikki on niin kuin hulluja ja humalassa. Ei ole. Se on jo osa ihan selvin päin. On, ja sitten täytyy muistaa se, että ne ihmiset, ketä me niin kuin tavataan tuolla ja kohdataan, niin ne saattaa olla semmoisessa mielentilassa, vaikka ne on ihan, ajatellaan, että sulla kuolee lapsi tai vaimo tai jotain. Kyllä. Niin sehän saattaa olla semmoinen triggeri sulle, että sä sekoot siitä. Kyllä. Vaikka sä tässä näin istut mun kanssa ja juttelet, että sä oot ihan täysjärkinen ihminen. Mm. Etkä niin kuin tee väkivaltaa muille muuta kuin salilla harrastusmielessä. Mutta se saattaa olla semmoinen triggeri sulle, että sä sekoot siitä yhtäkkiä. Kyllä. Varsinkin jos ihminen kokee, että teidän tulo kesti liian kauan. Nimenomaan. Te ette tehnyt. Tai niin, että me ollaan tehty jotain väärin. Kyllä, kyllä. Koska sitäkin sattuu. Kyllä. Juuri näin. Niin nämä kaikki asiat on semmoisia, mitäköhän mä nyt sanoisin, askarruttavia. Joo. Sitten siinä pitäisi vielä olla niin kuin oppilaitokset, työnantajat, sitten pitäisi olla tämä viranomaisyhteistyö, eli niin kuin poliisin kanssa toimiminen. Mm. Se pitää olla niin kuin, totta kai myös yksi osa. Niin kuin mä sanoin, että jos me ollaan siellä 7. kerroksessa, viimeisessä huoneessa, perimmäisessä nurkassa, kun se rytinä alkaa, niin se poliisi ei pelasta sua. Ei. Sillä kestää aika kauan tulla sinne. Kyllä, koska niilläkin on omat turvaohjeet. Kyllä. Mutta sitten kun se konstaapeli on siellä paikalla, niin pitää myös niin kuin ymmärtää sen verran, että kuinka he toimii ja miten me toimitaan niin kuin rinnan siinä ja tämä yhteistyö. Koska sekin on aika, työkaverit kertoo yhden tilanteen, missä niillä oli ollut tämmöinen siis väkivallan uhkatilanne, missä potilas oli tarttunut kämpässä, niin sanonut ensiksi, että ymmärrättekö te jätkät, että te ette kerkeä tekemään mitään, kun mä nousen tästä ylös ja käyn keittiössä hakemassa leipäveitsen ja puukotan teet molempia. Hmm. Ja jätkät tajus siinä vaiheessa, että okei, että ehkä me nyt painetaan sitä punaista nappulaa, joka on siellä, että nyt on hätä. No anyway, ne jäi, mä en nyt muista tarkkaa syytä, että miksikä ne jäi, tai saiko ne puhuteltua sitä, tai deeskaloitua jotain, mutta tää tuli uudestaan tää tilanne hetken ajan päästä, eli potilas rauhoittui välissä, tää tilanne tuli uudestaan. Mm. Ja siinä vaiheessa, kun ne astuu ulos kerrostalossa, niin kuin kämpän ovesta, niin poliisit tulee rappuja ylös, niillä on tää kilpi siinä, ja pistooli ja vielä haulikko muistaakseni siinä. Niin ellet sä oot tietoinen siitä, että nämä poliisit tulee raskaasti aseistautuneena. Kyllä. Siinä. Että sun kannattaa pysyä pois siltä tulilinjalta. Joo. Siinä vaiheessa. Niin siinäkin voi tapahtua tosi kyllä, paljon vahinkoa. Kyllä. Ja niin kuin olla semmoinen ymmärrys siitä, että mitä välineitä poliisilla on, millainen niitä käyttää ja niin kuin näin. Kyllä. Että sä ymmärtämättömyyttäs esimerkiksi estä poliisia tekemästä jotain. Niin. Seisot semmoisessa paikassa, että sä oot tiellä tai mitä tahansa. Kyllä. Millä tavalla, niin kun jos ajatellaan, että tota, selitän lyhyesti, että mistä tämmöinen, onko se tunti vai kaksi vai kolme, mitä sä käyt vetämässä yleensä? Vai onko se joku räätälöity pakkaus? Joo, niin mä oon meillä vetänyt semmosia 8 tunnin päiviä. No ruokikset pois 7 tuntia, niin kuin työpäivän mittaan. Niin, että se on koko päivä. Joo, siinä ehditään käymään niin kuin vähän teoriaa, ihan niin kuin lakipykäliä, stressireaktio, ihan niin kuin näitä aivan perusasioita. Mm. Ja sitten sitä niin kuin taktiikkaa. Ja sitten ehditään vielä vähän tekemään niin kuin käden taitoja. Mm. Käydä katsoa ambulanssissa, että mitä siellä voisi ja mitä ei ainakaan kannattaisi lähteä koittaa. Mutta kyllä se 8 tuntia on semmoinen vähän pikkusen kiireinen päivä. Ja tulee no kyllä mennä, varmasti. Tulee todella paljon asiaa. Ajatellaan, että jos sä yhtään miettinyt, ja nyt mä kaadan sulle niin kuin 7 tuntia puhun kuin Runeberg, niin voi olla, että ihan kaikki ei jää ei. Nauhalle. Joo, ja siis mun mielestä niin kun, toi voisi olla omana kurssinaan jopa oppilaitoksissa. Joo. Eli
koska kyllähän siellä niin kuin AMK:ssa, en, varsinkin AMK:ssa mä tiedän, että puolet mitä siellä opetetaan on turhaa. En, sinä sanot. Niin, se ei kuulu ammattiin millään tavalla, se voi kuulua johonkin muuhun asiaan, mutta se ei kuulu ammattiin millään tavalla, niin heidän opetussuunnitelmaa ei voi kaatua siitä, että jos siellä olisi kurssi olemassa niin kuin uhka- ja väkivaltatilanteista. Niin, kyllä. Ja väittäisin, että pelastusopistossa ja ihan Pekossa myöskin löytyisi tämmöiselle tilaa. Voisi löytyä pari päivää kyllä. Jostain, kun oikein yrittäisi. Niin. Kyllä. Koska sillä tavalla niin sä saat herätettyä niitä ajatuksia, just kun sä puhuit siitä, että näyttäisi esimerkiksi väkivaltatilanteista videoita ja tämmöistä, niin sillä tavalla sä saat herätettyä sen ajatuksen, ja sitten kun sen nukutaan yhden yön yli niin sanotusti niin, ja toistetaan niitä juttuja, niin varmasti se menee paremmin perille. Kyllä. Ja sitten myöskin, mä en tiedä, oot sä ollut mitenkään yhteydessä, niin kun, onko muualla maailmassa tämmöistä mitään Defend the Whitein tapaista? Niin ihmeellistä kuin se on. Mä oon oikeasti koittanut etsiä. Mä oon löytänyt, Yhdysvalloissa on tota joku yksi ukko, joka vetää niin kuin vähän samantyyppisiä, mutta sekin on aika vaatimattoman niin kuin mittasuhteissa niin. Oleva. Siellä on vielä, varmasti en tunne, mutta tämä ensihoitojärjestelmä Yhdysvalloista ja tuolla niin on varmasti osavaltioita nää, niin se on vielä erikoisempi. Kyllä. Sekavampi paketti kuin meillä. Mm. Ei ole. Ei oikein mun mielestä ole mitään sellaista vartavasti. No perkele, jos sun taidoilla ja mun naamalla, niin mehän voidaan tehdä miljoonaa. Miljoonia. Lyödään siihen. Hei, tää on hyvä lopettaa. Kiitos. Mä tiedän, että sulla on todella kiire. Sait menossa häihin tänään. Mäkin olen lähdössä häihin. Kaikki on lähdössä häihin, niin meillä on vähän kiire. Tästä olisi, voitaisiin puhua tästä vaikka kuinka pitkään, mutta kerro katsojilta, että mistä sut saa kiinni, koska mä tiedän, ja mä aion jakaa tämän semmoisiin paikkoihin, että varmasti herää kiinnostusta, niin mistä sut saa kiinni, jos haluaa koulutuksia? Mene meidän seuran sivuille. Facebookista voi katsoa mun tietoja. Defendo.fi, Defendo.com, DefendoWhite@gmail.com, olisikohan se näin? Joo. Kyllä sieltä löytyy. Me laitetaan noita linkkejä tuohon. Kiitoksia vielä kerran. Kiitoksia teille hyvät katsojat. Ja mä tiedän, että tämä on varmasti monelle teistä tärkeä aihe, niin meille olisi tosi tärkeää, että te käytte jakamassa tätä jaksoa niin, että saadaan tätä tietoa levitettyä ja sitten herätettyä sitä kautta mielenkiintoa. Ciao!